No niin, nyt sitten arvosteltavana on tämmönen L-merkkinen savuke. Tää on tämmönen mukava paketointi, kova aski, ei taito, aukeaa miellyttävästi. On esillä 20 kappaletta askissa. Tervaa 3 milligrammaa. Nikotiinia 0,3 milligrammaa. Hiilimonoksidia 4 milligrammaa. No eiköhän kokeilla. Hyvä. Joo, ihan pehmeät savut. Ei tunnu kyllä kurkun pohjalla samalla lailla kuin ehkä pitäisi, mutta kyllä tää niin kuin sanoisin, että menettelee ja annan arvioksi 3 peukkuu 5. Ja näihin kuvia näihin tunne.